vasen koukku. Vasen suoraan ja lentää. Nopeena vielä. ...50 sekuntia aikaa jäljellä. Loppu vielä tarkasti. Hyvä leabilla just noin. Oi. Ei kai satuttanut, ei satuttanut. Hyvä vasen koukku kuitenkin Ballisäätä. Ja lisää tulee. Nyt Tatli horjuttaa Ballisäätä. Nyt ei ristiin, ei tarvitse lähteä lyömään. Mutta Tatli haluaa lyödä vielä Ballisään pihalle. Tuleepas hurja loppu tähän otteluun. 20 sekuntia aikaa. Yleisö mylvii, kansa nousee seisomaan. Käsiä lyödään yhteen. Ballisää taistelee. Tatli taistelee. Vielä muutama sekunti. Tulipas aika dramaattinen loppu kerta kaikkiaan tähän. Tosi kova. Olihan ottelu. Yksi parhaimmista matseista, mitä ollaan pitkään aikaan nähty. Hyvä matsi. Hyvä lopetus. Olipas hieno ottelu. Edis Tatli vastaan Ballisää. Oi. Amini. Mitä tapahtui? Se oli liukastuminen ja toinen vetää kohokoukun sinne leukaan. Se oli paha tilanne. Nyt on Ediksellä kyllä pölyä hyllyllä. Toivotaan, että hän toipuu nopeasti tosta pöötistä. Se oli vähän huolimaton, kun